Moi! Mä oon toi Ansku Aiskuukel ja tää on mun eka video isompana. Mutta mä en kerro mun ikää nytten, koska en saa. Ja siis mä joskus pienempänä kuvasin mun äidin kanssa jotain muita videoita. Niin joo, mutta tässä on niinku mun huoneen esittely. Mä saisin näyttää mun naaman, joo. Okei, mä voin ehkä näyttää kohta. Silleen videossa mun naaman. Eli tässä on mun kepparit. Kookos ja kaikki näin. Tässä on mun sänky siinä ja tällä hetkellä, kun mä nukun tällä hetkellä tuolla ulkkarissa. Tuolla on mun TV. Tässä on vaatekaappi. Tuolla on tuo ja tuolla on mun sleistallialue. Mä olen ehkä kuvaa sleisvideoita. Sitten tossa on tuolla tollasta. Ja tollasta. Mä voin kuvaa jossain kohtaa maidein. Mutta on siis mun niinku eka video vähän isompana. Koska nyt mä siis menen sängystä alas. Niin